No niin, kaverit, tässä minä olen. Au, löin pääni. Se sattui todella paljon. Lopettakaa nauraminen. Voi ei, älä, kiitos. Kuinka peloissasi olitkaan, Tyler? Vau, mikä iso huulipuna. Wow. Katso tuota, Liv. Ei. Miksi tekisit niin? Okei, minulla on keskimääräisen kokoinen huulipuna. Pidän siitä silti. Ja mikä tuo on? Sen olen tyttö. Mä en tarvitse sitä. No, jos et tarvitse, niin minä käytän sitä. Okei. Ei minuun. Se sopii sinulle todella hyvin, Tyler. No, se maistuu herkulliselta. Odota, onko tuo marmeladia? Siisti huulinaamio. Ja nyt voin syödä sen. Nam. Aika herkullista itse asiassa. Voinko syödä tuon? Kiitos. Tule nyt, Liv. Nyt on sinun vuorosi. Päätän sen itse. Se heiluu niin hauskasti. Okei, on aika kokeilla. Herkullista. Odota. En voi purra sitä irti. Voi, hampaani. Odota, mitä? Olen hampaaton. Se oli hulvaton temppu. Älä huoli, en koskaan menetä hampaitani. Se oli tekohammas. Olet niin hauska, Liv. Ylävitonen. Ei voi olla totta, mutta sulatan tämän kauniin marmeladihuulipunan lasiin, koska se on punainen ja muistuttaa minua verestä. Kyllä, todella herkullista. Okei, olet vähän outo, mutta nyt on minun vuoroni. Tämä huulipunan marmeladi on niin liukasta. Okei, tiedän mitä aion tehdä. Aion yrittää purra sen irti. Se on mahdotonta! Kiitos avusta! Oletko kunnossa? Luulen, että olen, mutta minulla on jotain repussani, joka auttaa minua. Okei, ei labo bau. Voit ottaa sen. Voi, se on niin söpö. Kiitos. Se on rotta. Minä sulaudun. Oi, kyllä. Juuri sitä halusin miekan. Lasersäteen miekan. Okei, ole hyvä. Juuri noin. Ja huulipuna on leikattu paloiksi. Nyt voin syödä sen kuin nuudelit. Ai niin. Mahtavaa. Niin herkullista. Rakastan sitä. Nyt voin syödä sen käsin. Se on paljon kätevämpää. Miksi minulla on näin pieni purukumi? Minulla on keskimääräinen koko. Siistiä. Rakastan purukumia. Entä sinä, Tyler? Ja minulla on valtava rulla. Vau! Mahtavaa! Katso tuota. Ja katso sinun pientäsi. Älä vain naura minulle. Okei. Hampaani eivät oikeastaan kestä purukumia, joten tämä on varmaan sopiva annos minulle. Vau, niin makeaa. Ja nyt on minun vuoroni. Rullataan se, leikataan ja kokeillaan. Niin herkullista. Hyvä. Ja nyt yritetään puhaltaa kuplaa. Vau, niin hauskaa, eikö? Kyllä. Voitko yrittää uudestaan? Tietysti. Vau. Nyt haluan puhaltaa kuplan ison. Olen ihan purukumin peitossa. Se puhkesi. Voi ei, raukka Liv. Ehkä voimme auttaa häntä.
Onko tolle pakko? Ai, se on Liv. Sinulla on vielä vähän kasvoillasi. Tässä, aina kun otan sen pois. Se on okei. Nyt on Tylerin vuoro. Siistiä. Joo, aion syödä sen juuri noin. En edes käytä aikaa sen rullaamiseen. Niin hyvää. Rakastan purkkaa. Oh, nyt puhalletaan kaikista suurin purkkapallo. Vau! Wow. Oi voi! Lennän pois, tytöt! Auttakaa minua! Vau, mä luulen, että hän aikoo kaatua. Okei, anna kun autan häntä. Tyler, älä huoli. Aion puhkaista kuplasi ja nyt autan sinua, et putoa. Oho, en onnistunut siinä. No, olen silti kunnossa. Hienoa. Olen täällä. Ole hyvä. Älä koske minuun. Irti minusta. Ovatko nämä Pringlesseja? Miksi näin pieni sipsisetti? Entä te? Minulla on keskikokoinen annos, mutta siinä on valkosipulia. Hyök. Ja minulla on suurin annos valkosipulilla. En aio syödä sitä. Kuolen. Hei. Odota mitä sinä teet. Et voi lentää pois. Aion napata sinut. Näetkö, Liv? Älä huoli. Syöt kaikki sipsisi. Miksi teet tämän minulle? Sinä ensin kuitenkin. Hyvä on. Valkosipuli ei ole niin paha, luulen. Okei, tein sen niin nopeasti kuin pystyin, mutta se on silti ällöttävää. Itse asiassa olen kunnossa. Oi, se oli rohkea sinulta. Ei. Oi voi. Luulen, että aion oksentaa. Mikä kamala haju. Ups, sain Livin pyörtymään. No, kai se on ihan hyvä. Liv, herää. No niin, voi ei. Nyt on minun vuoroni. Annas kun avaan paketin ja kokeilen yhtä sipsiä. Okei, ei se olekaan niin paha. Se on itse asiassa aika herkullista. En odottanut sen olevan niin hyvää. Uskomattoman siistiä. Ai niin. Miten hän voi syödä tuota? Ja nyt vähän lisää. Ai. Aion pysäyttää sinua nyt. Se on paljon parempi. En näe mitään, kuinka pelottava olenkaan. Voi ei. Mitä tapahtuu, kaverit? Olen muumio. Lopeta pelleily. Nyt on sinun vuorosi, Lev. Voit syödä koko vuoren sipsejä. Ole hyvä. En halua. Älä pakota minua. Ei, olkaa kiltti, kaverit. Olkaa kiltti, teidän täytyy ymmärtää. Odota. Tämä on paratiisi. Rakastan tätä makua. Anna minun syödä se kaikki kerralla. Nam, tule äidin luo. Oi, kyllä. Todella herkullista. Syödään ne kaikki. Olen peittynyt sipseihin. Nam. Vau. Se on niin siistiä. Oho, luulen, että aion räjähtää. Mitä tapahtui? Katosiko hän? Tässä olen. Se oli mahtavaa. Piditkö videostamme? Sitten paina tykkäysnappia ja tilaa kanavamme. Me nähdään myöhemmin.